sitten tää istutustyö, niin nyt kun täällä linnut laulaa ja aurinko paistaa, eikä nyt on muutama hyttynen on, niin tää on semmoista hyvää työtä, mitä voi niinku jokainen metsänomistaja voi tehdä, että jos vaan vähänkin riittää aikaa, niin tää kannattaa kyllä, tätä kannattaa tehdä. En tiedä sitten paljonko se maksaa, jos tähän tulisi niin ammattilainen tulisi tähän tekemään, niin sitä en osaa kyllä sanoa, mutta niin käytetään nyt tää hieno alkupäivä tähän, että niin istutetaan taimet. Ja tohonhan on jo jäänyt sitten niin noita kaatumattomia puuta, niin annetaan ne olla siinä. Siinähän rupee seuraavat koivut kasvaa. Niin kuten tässä nyt nähdään, niin mä pyysin silloin viime syksynä, että kaivinkonekuskia, niin tekee semmosia, sanotaan, että 3 metrin välein noita kääntömättäitä, niin tässä on kyllä hyvä istuttaa tähän. Ja sitten tässä oli kuusikko, niin nyt nuo kuuset, mitä täällä on, niin annetaan ne kasvaa ja jätetään sitten siihen koivuun se 4 metriä sitten niin kasvuvaraa. Näitä on koitettu, niin tuossa siinä on yksi taimi ja sitten tuolla kepin päässä, niin siellä on toinen. Kyllä hieno katsella, kun on tämmösiä vähän niinku kuivia tappeja täällä, että niin missä kohtaa se taimi sattuu sitten ole, mutta onpahan ne vielä tähän asti huomattu. Tästä täältä mettästä löytyy, täällä on jonkun kattopeltiä. Mutta me ei sitä kyllä jätetä tänne mettään, että niin otetaan se täältä pois. No, minkälaisia näitä oli istuttaa. Helppojahan nää oli ja on tosi nopeita istuttaa, mutta niin kyllä tässä täytyy tehdä sillä laatu edellä, kun se, että niin niitä ruvetaan sinne kiireellä laittaa. Varsinkin nyt, kun tää ei ole leipätyö tämä taimen istuttaminen, eli tää nyt on harrastus, eli ajan kanssa nämäkin taimet istutettiin. Se mikä nyt tässä oli vähän huonoa, että niin tämmöisen taimeen kun tonne laittoi, niin olihan sitä edeltävää tainta välillä vähän heikko sieltä kattoa, mutta niin yllättävän hyvin ne tämmöisetkin sieltä näkyy. Ja sitten olisi se tietenkin kiva, kun näitä voisi enemmänkin istuttaa, mutta kun niin nämä mettän pohjat on mitä on, eli näitä tämmöisiä hyviä kohteita, niin niitä on yllättävän vähän, että niin ihan mielellään näitä rauduskoivuja laittaisi. No niin, siinä oli sitten viimeinen taimi ja tällä alueella nyt sitten se 180 riitti. Ja täytyy sanoa, että aika harva ne meni, mutta niin sitten annetaan luonnon hoitaa lopulta. Nyt on juhannus ja nyt tää taimi on silloin, tää on nyt 2 viikkoa ollut kasvamassa tässä, eli tämähän oli vaan sitten semmonen kuiva semmonen tappi vaan ja nyt siinä on näköjään jo ensimmäiset niinku hoksakki tullu. Sitten tossa on nyt yksi ja siinä on seuraava näköjään lähtenyt kasvaa ja tossa on seuraava. Eli siinä nyt on se semmonen 3-4 metrin väli. Katsotaas nyt vielä löydetäänkö jostakin. No siinähän se on. Siinä on yksi. Sitten se oli aika erikoinen, että niin
oli ollut 3 päivää sulamassa, niin sitten siinä oli sellainen möykky, missä oli 20 tainta oli siinä, että se ei ollut sitten sulanut, mutta ne on ne näköjään lähtenyt tostakin kasvaa. Istutuskokeilu. Täytyy nyt toivoa, että sitten ei noi elukat tulisi noita syömään taimia, että niistä joskus vielä vaikka jopa tukki tulisi. Onhan ne nyt ihan hyvin lähtenyt ja tossakin on, tuollakin on jo sitten seuraava, niin päätetään nyt tää video ja katsotaan sitten, tullaanko tänne vielä joskus toistekuvaa, että kuinka tää sitten kehittyy. Niin. Ripet Films toivottaa nyt kaikille hyvää kesää ja katsotaan sitten taas, mistä löytyy uutta mielenkiintoista materiaalia, mitä kuvattaisiin. Ei muuta kuin hyvää kesää. Moi!